mä taidan käyttää tätä. Ääni voi jo kyllä kuulua. Mä oon joskus yrittänyt sanoa, että vähän samanlainen vika kuin Katajamäen Hannulla. Ehkä joku muistaa Vaasan yliopiston emeritusprofessori, maaseututkija. Hannun erinomaisen kaunis ja kantava ääni yleensä kyllä loihti tunnelman, jota ei voi unohtaa, mutta mä käytän mikrofonia kuitenkin, niin on helpompi. Kiitoksia. No niin, virrat vielä päälle. Kiitoksia vielä mahdollisuudesta olla täällä. Ja kyllä noi Seijan sanat nyt oli pikkusen liioittelua, mutta tästä pitää yrittää jotenkin petrata eteenpäin. Niin, hyvät ystävät, mä tosiaan sain tämmöisen erinomaisen mukavan tehtävän saada tulla tähän alkuun muutamalla sanalla virittelemään ajatusta yhteiskehittämispäivälle. Ja nyt heti Seija, Anne, kattokaa kelloa, koska muuten mä menen ylitte, niin heittäkää kengällä tai jollain muulla, niin mä tiedän sitten pikkuhiljaa himmata. Ajatus siitä, että olisi tämmöinen virittelevä puheenvuoro, niin lähdin aika rohkeasti, että enpä taida puhua juurikaan mitään OT:sta. Kun ajattelen niin, että te olette se jengi, joka tietää, mihin suuntaan OT-kokonaisuutta, rakennetta on syytä viedä. Sen verran kuitenkin OT:sta, että se vilahtelee tuolla dioissa aina siellä täällä, että mä ajattelen, että mulla on joku näkymä, visio tai ymmärrys siitä, mistä tässä OT-kokonaisuudessa on kysymys. Mutta sisällöllisesti mä jätän sen kyllä tosiaan ihan teidän harteille. Sen vuoksi lähden vähän hakemaan sitä ajatusta kauempaa tai lähempää kuinka vaan, ja yritän raamittaa tai haluan raamittaa muutamia kehityspolkuja, jotka toivottavasti antaa sitten aineesta sille yhteiskehittämisen sisällölliselle päivälle. Ja tiedät, teistä monet olette olleet mukana hyvinkin pitkään, eli ei nämä nyt mitään ihmeellisen, kummallisen uusia asioita ole. Ensimmäinen, jonka olen otsikoinut sille, että kehittämistoiminnan idean kulku jotenkin näin. Eihän se nyt näin yksinkertainen ole. Eli mä nyt katson aika paljon sosiaalihuollon, sosiaalityön vinkkelistä. Aika paljonhan jo aikojen kuluessa sosiaali ja terveys on kietoutunut yhteen. Se on toki mun yksi semmoinen perusdimensio ollut näissä keskusteluissa, että aika usein olen pohdiskellut sitä, että miksiköhän sosiaali ja terveys on yhdessä. Miksiköhän ei sosiaali ja sivistys ole paremmin yhdessä ja niin edelleen. Ja osittain tullaan siihen tässä vielä myöhemminkin. Siksi toi sosiaali tuolla näkyy aika vahvasti. Eli mun omat juuret tässä sosiaalihuollon, sosiaali- ja terveyden kehittämisessä menee sinne sosiaalialan osaamiskeskustoiminnan alkuvuosille 2001 suurin piirtein, kun lait oli voimassa. Suurin piirtein ja tarkasti 2001 olisi voinut olla 2000kin, niin olisi voinut sanoa suurin piirtein. Ja sosiaalialan osaamiskeskustoiminta Suomessahan on sellainen, joka on minun mielestäni luonut sosiaalialan kehittämisen rakenteen aikaista vahvasti meille. Enemmän minua on koko ajan murehduttanut se, että rahoitus, sanottakoon se nyt tässä, rahoitus sosiaalialan osaamiskeskustoiminnalle on ollut naurettavaa. Eipä siitä juuri kansallisesti, kun kollegoita tapaa, niin ei kehtaa sanoa, että noin 3 miljoonaa euroa koko maahan per vuosi ohjataan valtion rahaa koko sosiaalialan osaamiskeskustoimintaan, niin ei siitä nyt hirveästi haloota synny. Mitä sosiaalialan osaamiskeskustoiminta on? Nyt toivottavasti toi näkyy. Mä aika pienelle joudun näitä fontteja laittaa, mutta tämän tyyppistä siellä on. Eli sosiaalialan osaamiskeskukselle aikanaan annettiin tehtäväksi koota alueensa kuntia, tutkimuslaitoksia, koulutusorganisaatioita, järjestöjä ja muita tahoja yhteistyöhön alueellaan. Ja kun tämän lukee painokkaasti näin, niin väitän, että ei ole kovin kulunut tehtäväksianto vieläkään. Ja että tämän päälle on kertynyt erilaisia instituutioita, organisaatioita, väitän, tekemään vähän samaa juttua uudemman kerran. Sitten kattokaapa noita tehtäviä. Kehittää ja välittää sosiaalialan osaamista ja asiantuntemusta.
kehittää peruspalveluja, erityisosaamista, vaativaa erityis- ja asiantuntijapalveluja. Se kuulostaa aika tutulta. Turvata perus-, jatko-, täydennyskoulutuksen ja käytännön työn monipuolinen yhteys. Ei paha juttu vieläkään. Toteuttaa tutkimus-, kokeilu- ja kehittämistoimintaa. Taitaa olla aivan ytimessä tällekin päivälle. Ylläpitää yhteistyötä alueellisten erityis- ja asiantuntijapalveluiden tuottamiseksi. Minusta on hyvä muistaa tämän tyyppinen vaihe tuolta 2000-luvulta, joka edelleen on toiminnassa. Eli sosiaali- ja osaamiskeskukset ovat edelleen olemassa. Nyt me eletään ehkä merkittävää päivää tänä päivänä tämän meidän uuden maakunta, sote-maakuntarakenteen osalta. Eli tänään on odotettavissa, että perusturva, sosiaali- ja terveysvaliokunta tulisi ulos lausuntoluonnoksellaan. Katsotaan, kuinka onnistuu, tuleeko ja minkälainen se sitten on. Tämä siksi tähän kohtaan, koska silloinhan myös kehittämisrakenteet vuonna 2021 integroituisivat maakuntaan. No, ei kehittäminen siihen päättynyt. Sitten oli kansallinen sosiaalialan kehittämishanke tuossa 2000-luvun alkupuolella. Moni muistaa varmaan tämä. Me siirryttiin niin kuin tällaiseen hankeperustaiseen kehittämistoimintaan. Luotettiin siihen, että rahoittamalla kansallisesti hankkeita voidaan luoda alhaalta ylöspäin. No, ehkä voi sanoa, että sosiaalialan kehittämishanke oli vielä tämmöinen ylhäältä alaspäin kansallisesti annettujen teemojen sisälle rakennettavia paikallisia toimintoja. Järjestelmän uusintaminen, palvelujen saatavuus, laatu, tuottavuus ja niin edelleen, ja kolme isoa tehtävää. No, sosiaalian kehittämishankkeen jälkeen, mä nyt yritän puhua vähän silleen niin kuin särmikkäästi, usko ja luottamus hankkemuotoiseen kehittämiseen edelleen vahvistui. Ja sitten tuli kaste. Ja tässä kohdassa tulee kansallinen sosiaali- ja terveyshanke. Eli nyt tehtiin jo niin kuin kansallisella tasolla hankemuotoisesti sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujen toiminnan sisällön kokonaisuuden kehittämistä yhdessä. Minusta tämä niin kuin sosiaalialan kehittämishankkeen ja kastehankkeen ero on ehkä ainakin hiuksen hienosti siinä, että kastehankkeessa, kun vähän vedän mutkia suoriksi, pyrittiin enemmän ja haluttiin enemmän kuunnella alueita ja generoida alhaalta ylöspäin tematiikkoja, jotka sitten kansallisella tasolla muodostaisivat kokonaisuuden. Varmaan moni muistaa kastehelmet, joista puhuttiin, että rakennettiin alhaalta ylöspäin hankemuotoisesti helmiä, jotka sitten jaettiin eri puolilla yhteisissä tilaisuuksissa, ei kopioitavaksi, vaan ehkä siirrettäviksi. Ja sitten mulla ei tule mitään. Sitten minä katson, että horisontissa on OT. Ja mä jotenkin näin, että OT kerää, kokoaa tätä historiaa, kantaa tätä historiaa mukanaan monella tapaa. Ihan ne sanoitukset, mitä OT:stä olen nähnyt, olen lukenut, niin minusta niissä on hyvin paljon samanlaista terminologiaa, samanlaista ajatuksen juoksua. No, seuraava, jos tullaan niin kuin sit ajattelemaan, että miten tämä järjestelmän muutos, työn ideakulku voisi mennä, niin olisiko se nyt jotakin tämän tyyppistä? Ei varmasti aivan yksi yhteen menevää, mutta tämän tyyppisiä vaiheita ainakin noin isolla pensselillä näkee. Kun on puhuttu sote-maakuntauudistuksesta ja siitä, että se on jo muutaman hallituskauden mittainen, niin mä otin ihan tuon alun tuonne, että jos oikein tarpeeksi kauaksi mennään, niin jo vuodelta 1995 silloisen Lipposen hallitusohjelmassa puhutaan valtion, kuntien välisen työn ja kustannusjaon selkiyttämisestä yhteistyön kuntien kanssa. Eli ei tämä nyt aivan uusi keksintö ole. Jotakin on tapahtunut ja eteenpäin ollaan menty, mutta kyllä tässä niin kuin historiaa kannetaan tässäkin asiassa mukana. Paras aloitti tuossa 2010-luvulla, muistatte hyvin. Sen jälkeen tällainen terminologinen parastaminen on tullut jotenkin kielenkäyttöön. Nyt mä voin, älkää kukaan loukkaantuko, mutta mä en ole koskaan ymmärtänyt, että mitä on parastaminen, mutta jotenkin se varmaan liittyy tähän paras-hankkeeseen sitten. Eli kuntapalvelujen järjestämiselle, tuottamiselle haluttiin isompaa perustaa talouden vahvistamiseksi, parantaa tuottavuutta, hillitä menoja. Ja silloin paras
hankkeen aikana yksi iso ajatus, jonka varmaan muistatte kaikki, kun tänäkin päivänä on puhuttu maagisista luvuista, joka tässä työmarkkinakiistassa lienee luku 10, niin nyt tässä Paras-hankkeen aikana maaginen luku oli 20 000. Eli sen toiminnallisen alueen tulisi olla vähintään 20 000 asukkaan kokoinen, että se olisi optimaalinen toiminnallensa. Paras-hankkeen yksi jäänyt tälläkin hetkellä oleva rakenne on niin sanotut yhteistoiminta-alueet, jotka tulivat juuri tästä 20 000 asukkaan kokonaisuudesta. Eli jokaisen kunnan oli etsittävä itselleen kumppani, että yhdessä kumppanin kanssa muodostaa 20 000 asukkaan kokoisen toiminta-alueen, joko yksin tai yhdessä. Sitten rakenteita on erilaisia. On kuntayhtymiä, isäntäkuntamallia, vastuukuntamalleja ja sitten itsenäisiä kuntia, jotka ovat sen yli 20 000. No, sitten sote uudistui ja sotea uudistettiin tuosta 2013 tai niiltä nurkilta. Ja silloin tuli tämä vahva integraatioajatus. Kyllähän Paras-hankkeessakin puhuttiin jo so ja te, mutta siellä haettiin minun mielestäni entistä enemmän tai entistä selvemmin sitä kantokykyrakennetta. Eli 20 000 on riittävä, jotta voidaan tehdä. Sitten integraatiossa lähdettiin hakemaan tuossa vaiheessa sote-uudistuksen osalta, puhuttiin nimenomaan sote-uudistuksesta, sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksesta, kuten muistatte, se terminologiahan meni niin. 5 sote-aluetta, jotka vastuussa kaikista sosiaali- ja terveyspalveluista. Ja nämä 5 olisivat sitten korvanneet ne 200 kuntaa ja niin edelleen. Ja sitten muistatte hyvin, että sitten se karahti kiville perustuslakikäsittelyihin. Eli se raukesi. No sitten itse asiassa ollaan tässä kohdassa. Eli sen jälkeen kun so ja te oli integratiivisesti haluttu nähdä yhdessä, niin 2015 nurkilla lähdettiin hakemaan sitten ratkaisua, jossa tulee maakunnallinen yhteiset hartiat mukaan. Ja sen jälkeen maakuntahallinto astui kuvaan. Eli sote-palvelurakenne uudistus kuntaa suurempien itsehallintoalueiden pohjalta, ja sitten samalla tuli mukaan valinnanvapaus. Ja sitten me ollaan tässä vaiheessa tällä hetkellä, on, tämä ei ollut eduskuntasali kuitenkaan, ei tyhjennetty savun vuoksi. Ei ollut palopäällikkö. Tervetuloa. Joo, eli ollaan tässä vaiheessa, että nyt odotellaan sitten sosiaali- ja terveysvaliokunnan kannanottoa koko lakipakettiin, tiedätte hyvin vaiheen. Siellä on 3 niin sanottuja isoja peruslakeja. Kaikki 3 lakia pitää mennä yhdessä eteenpäin. Seuraava vaihe, perustuslakivaliokunta, josta takaisin sote-valiokuntaan, riippuen siitä, minkälaisia kommentteja PeVe antaa. Ja sitten sote-valiokunnasta ison saliin. Ja tavoitteena edelleen se, että tämän vuoden puolella lait hyväksytään eduskunnassa. Ja Y-tunnuksillinen maakunta aloittaa tämän vuoden alusta. Ja tavoitteena se, että se uudempi järjestelmä aloittaisi toimintansa 2021. Eli vuonna 2019 tämän lakiesityksen, hallituksen lakiesityksen mukaan aloittavat maakunnat, mutta sitten varsinainen maakunnan toiminta käynnistyisi 2021. Ja nyt tähän kohtaan liittyy sitten myös kaikki se, mikä tulee kehittämisrakenteiden, kehittämisorganisaatioiden kautta. Eli siinä vaiheessa minun käsittääkseni myös sitten tutkimus, koulutus, kehittäminen, mikä liittyy sosiaali- ja terveydenhuoltoon, sen täytyy hakea ja etsiä tämän uuden rakenteen sisällä oma paikkansa, joko hallinnollisesti tai yhteistyörakenteena. No, sitten olisiko tuosta jotakin opeksi ja mitä se olisi eteenpäin katsottaessa? Ensimmäinen porras kai voisi olla niin, että kyllä tavoitteellisuus on ollut suuri hyveemme tässä koko ajan kaikilla mukana olleita. Mä olen ehdottomasti sitä mieltä, että kaikissa noissa vaiheissa, mitä lyhyesti tuossa äsken kuvasin, on ollut vahva tavoite tehdä muutosta ja viedä sitä muutosta käytäntöön ja rakentaa uutta. Tuossa eilen oli yhden organisaation strategiapäivällä, jossa puhuttiin siitä, että eikö tehokkuus ole tärkeintä. Mä yritin kaavioida sitä niin, että tehokkuus olkoon hyveemme,
mutta vaikuttavuus olkoon päämäärämme. Nyt mä sitten ajattelin, että kyllä se tavoitteellisuuskin voisi olla hyveemme, mutta sitten toiminta on varmaan siellä päällä. No joo, ideoidaan sitä eteenpäin joskus toista. No se toinen, mikä voisi olla opiksi, on mun mielestä ollut tämän kaltainen, eli hartioiden, siis jos mennään niin kuin muotimaailmaan, niin kyllä hartioiden levittäminen on aina ollut in. Oli vaihe mikä tahansa tuossa historian kulun yhteydessä, niin yksi yhteinen juonne on koko ajan ollut hartioiden kasvattaminen. 20 000, 50 000 ja niin edelleen. 200 kuntaa, 50 kuntaa ja niin edelleen. Eri toiminnoilla on lähdetty siitä, että hartioita kasvatetaan, ja tällä hartioiden kasvattamisella on tarkoitettu sitä, että sinne taakse saadaan poveria enemmän yhteiselle työlle, resurssoille, resurssoinnille, jatkuvuudelle, sekä henkilö- että talousresurssoinnille. No ehkä se kolmas, joka tästä voisi ottaa opiksi, on sitten se, mitä mä tuossa alussa sanoin, mikä mua aina välillä mietityttää, meneekö se näin ja onko tämä tarpeellinen ja onko tämä ihan oikein. Mutta mä en ota nyt kantaa, että mikä integraatio. Mutta mä väitän, että kohti integraatiota aina käy tiemme. Että jos meillä on niinku hartioiden levennys on in ja integraatiota kohti käymme aina, niin siinä aika lailla ajattelin lyhyesti, että jos tiivistää, mikä on sosiaali- ja terveydenhuollon kehittämisen pitkän linjan logiikka. Nyt huomaat, että mä en ole yhtään puhunut ja siitä otan täyden vastuun asiakaslähtöisyydestä, käyttäjälähtöisyydestä ja niin edelleen. Tässä kohti integraatiota aina käyn tiemme kohdassa voi miettiä sitä, että tarkoitetaanko integraatiolla palvelujen ja kansalaisten elämän välisen suhteen integraatiota, vai tarkoitetaanko sillä ainoastaan vain erittäin kapeaa integraatiota, joka on sosiaali- ja terveydenhuollon integraatio. Sehän on periaatteessa meillä hallinnollisesti jo tehty, no problem. Kyse on enemmän siitä, voidaanko se toiminnallisesti, ihmiskäsityksellisesti, tietoperustaisesti, teoreettisesti, mitä tarkoittaa täydellinen so- ja te-integraatio. Siinä minulla on muutamia duubioita. Me voimme miettiä sitä integraatiota juuri sen kautta, että mitkä ovat kuntapolitiikkojen perustehtävät suhteessa kansalaisyhteiskuntaan. Voidaanko niistä eri hallintoon erottaa joitain kokonaisuuksia ja niin edelleen. Tuohon kohtaan tässä kohdin tuohon laatikkoon heitän myös ajatuksen asiakaslähtöisyydestä, ja nyt rupeaa loppuun aika. 5 minuuttia, no niin. Eli asiakaslähtöisyydestä ihan lyhyesti se, että asiakaslähtöisyys on tärkeää, se on välttämätöntä, mutta mä olen itse aika vaivaantunut puhumaan asiakkuudesta sosiaali- ja terveydenhuollossa. Mulla on semmoinen paha ajatus, että asiakkuus tulee taloustieteen kautta ja asiakas on aina kuluttava ihminen, kansalainen. Ja mä en millään pysty näkemään, että sosiaali- ja terveydenhuollon tehtävänä on kasvattaa kuluttavia kansalaisia. Enemmän mä arkkipiispa emeritus John Wikströmiä ajattelen, että meillä olisi parempi olla potilaita, kärsiviä ihmisiä, joiden kanssa me teemme työtä. Mutta tämä on sellainen iso juttu, mitä kannattaa miettiä, missä kohdassa käyttää asiakasta ja asiakaslähtöisyyttä. Tarjoan tilalle termiä käyttäjälähtöisyys, joka user appointment, tämän tyyppisiäkin voitaisiin ajatella olevan olemassa. No tuossa menee ihan näin. Kokosin sitä, että kun meidän pitää kuitenkin rakentaa samalle tontille, niin mitkä ovat niitä ajatuksia, mitkä siellä pitäisi huomioida? Se, että muutos on aina. Tärkeä kysymys on, miten se ennakoidaan ja toteutetaan. Aluerakenteen syvä hengitys ei pääty vuoteen 2021. Väestörakenne muuttuu, asuminen muuttuu, niin edelleen. Työmarkkinat muuttuu. Muutostyö ei ole koskaan tyhjiössä. Sitten tieto on aina monimuotoista. Kun OT:ssakin puhutaan tiedon tuottamisesta, niin muistettava se, että tieto on monimuotoista, mutta sitä on myös aina tuotettava. Tilastot, asiantuntijuus, kokemuksellisuus. Ja sitten kaiken A ja O on tietoperustaisuus. Tietoperustaisuus mielestäni ei ole vain edellytys, vaan se on totta. Eli menetelmät, työkäynnöt, ymmärrykset, miksi olemme olemassa, palvelutarpeen, palvelurakenteen, sisällölliset muutokset ja sitten tiedolla johtamisen iso kysymys, mitä sitten kukin sillä itse ymmärtää. Mutta tieto ja sen kautta tapahtuva johtaminen on tämän päivän ja huomisen arkea. Viimeinen kuva. Ja tässäkö olemme ja olenko minäkin siellä, on tämä kysymys.
Olen tuonne keskelle laittanut tämän sote-makun logiikan, eli kun muistetaan se, että tässä koko sosiaali- ja terveydenhuollon ja maakuntauudistuksen peruslähtökohtana on hyvinvointierojen kaventaminen ja tasavertaisuuden toteuttaminen. Ei kustannussäästöjen aikaansaaminen 3 miljardia euroa ja niin edelleen. Kyllä se tarpeellista on. Mutta lähtökohta on hyvinvointierojen kaventaminen ja tasavertaisuuden saavuttaminen. Siitä pidetään nyt sitten kiinni. Mä rakensin siihen 3, niin kuin mulla on tämä vanha, onko se syndrooma vai mikä se on, että maailmassa ei ole ilmiöitä, joita ei voi kolmiolla esittää. Ja jos yksi kolmio ei riitä, sen kolmio voi laittaa useampaan kolmioon, jolloin jälleen ollaan kolmiossa. Muistatte kehittävän työn tutkimuksen ja tutkivan työn kehittämisen fantastisen maailman, joka muuten pätee tänä päivänäkin. Eli tuon keskellä olevan kolmion ympärillä on 3 muuta kolmiota, josta tuolla vasemmalla alhaalla on kansallinen TKIO-kärkihanke. Eli kansallisesti rakennetaan myös tutkimuskehittämisinnovaatio ja osaamisen kokonaisuutta kansallisena mallina, joka palautellaan sitten maakuntiin, pitosille ja niin edelleen. Sitten siellä alhaalla oikealla olen kirjannut maakuntien TKI, the crucial pointti mun mielestä. Se on niin kuin kriittinen menestystekijä maakuntien sekä sisä- että ulkopolitiikassa. Yksikään maakunta ei selviä minun mielestäni, ellei sillä ole vahvaa omaa TKIO-rakennetta ja resurssia. Sitä ei voi ottaa pois sieltä, sitä ei voi ostaa jostakin. Ja sitten ylhäällä on tämä OT-keskuksen ideologia. Ja mun ymmärrys OT-keskuksesta on tällä hetkellä, sekoitetaan huomioon kaikki se palvelujen kehittäminen, asiakas- tai käyttäjälähtöisyys ja niin edelleen, että se on tietoinen sisältönosto vitosten ekosysteemiin. Eli meille syntyy vitosalueet ja OT on osa siinä olevaa kehittämisen, tutkimuksen, innovaation, osaamisen, montako sanaa vielä perään, olevaa ekosysteemiä. Suuri kiitos teille. Nämä oli tarkoitettu vähän niin kuin virittelyksi, ei antamaan vastauksia. Teillä on upea päivä tulossa. Kiitoksia.